No niin, tervetuloa takaisin. Tässä on nyt varmaan taas 3 kuukautta ollut ilman tämän pelaamista, kun on ollut vähän muita työongelmia, sanotaan näin. Elikkä on ollut töissä. Ei se muut. Mä en muistanut, kun tätä on näin kierron näkynyt. Tää on kun saatana peli. Pitääkö tonne mennä muut? Tuliks mä tuolta? Käydään nyt täällä ekana. Annihilate what threatens to destroy you. Kes tuo? Ei mitään. Onks tää eteenpäin tää? Näyttäis ainakin olla. Elikkä mä en sinne vielä mene. Ston... Jatkone. Vittu kun mä en muista enää. Näytti tonne olevan eteenpäin, kun se tonne... Ui saatana. Ui saatana. Hei. Joo. Pieni hetki meni. Ainut huono homma näissä vitun ohjaimissa on, että... Vitun patterit, säätän. Mä tätä muuten pelaiskaan näillä, mutta tää on niinku vähän parempi tuntuu olevan näillä ohjaimilla vääntää, kun... Ei mitään niinku... Muuta säätänä vaikeutta. Noniin. Noniin. Miten tää toimii? Mistä tää vaihtuu asia tossa? Ajaa! Tosta. Mulla on vähän sekasin noita. Nyt löytyy oikein. Kuinka vitun kauan se oikein tekee? Varmaan loppuu elämänsä. Pikku paskat. Hajos. Hajos. Pääsisikö tuonne takaisin? Toi on ihan selvästi eteenpäin toi. Vittu mä haluun tuonne takaisin. No ei! Ei pääs. Vittu jos sinne jäi jotain hauskaa tavaraa. Pitäisikö yrittää? Ei se kyllä. Näyttäisi olevan yhtään mitään. Mitäs tää tekee? Yksinkertaisia pasuk... Mennä toisen pasuks sanoo.
Hei, alas. Down. Hetkone. Nyhän mä se hokasin vasta. Tyhmä ku on, tyhmä ku on. Näin. Tuus nyt vauva sieltä. Näin. Mennään tänne. Heti onnistu. Eiks mä oo... Oliks mä täällä silloin joskus? Jaha. Hei, siihen on toi... Tuo noin, just tuo. Lapsi. Missäs muut? Ei vittu noita. Tänään muuta. Sinä kotiis siitä. Sinä myös. Nyt kyllä se räjähtää. Muistin jopa sen. Hei, mä kuulen bossu. Eväskori. Ai niin, onks mulla muuten kaikki jo upattu täyteen? Mitä mä teen? Weapons. 4444. Joo, täynnä ovat. Mikä siinä luki? Siinä vähän Snail's Trail. Pari B:t. Avarapaikka ja tämmönen. No niin. Hyi soota. Hyi soota. Joo. Mä täytyy. Hyi soota. Ai niin joo, täällä.
vähän liian lähellä. Johonkin se ainakin osu. Mitenkäs noi tapettiin? Mä niin kädet hakataan. Mitenkäs tuo? Mä oon vessa hätä. Mä tästä muista enää mitenkään, miten noin tapettiin. Helpoin. Näin. Noni. Sammutaan se syy. Vaikeuksien kautta voi. Ai niin, ylhäällä sen. Ylhäällä. Tänne. Söpö silmä. Ei tässä nyt... Tähän mä sitten tän jälkeen vääntäisin. Mä en oikein ole varma yhtään, kun tosiaan toi terä tuli taas. Mä sitä vähäsen vääntelin aina silloin tällöin. Ja Diablo. Siihen menee aikaa, kun kaveritten kanssa vääntää. Kai sitä nyt riittää aikakin johonkin. Tutun oloinen kappale. Ei kyllä nyt päähän pälkähdä, mikä se olisi. No joo. No melody should soothe this outrage. Cake. Rapsi. Remaking children. Build them up, tear them down, refashion them. Teach them the new, forget the old. Toi äijä kuulostaa aika ihmeelliseltä toi no.
psykologi, vai mikä lienee. Dollhouse, Looking Glass Railway. Kaikkia jaksen näitä ottaa. Hyvinhän sitä pärjätään ilman. Kuvat ei tiedä hyvää. Rapularuumi. Eteenpäin! Vii! Suoraan vaan. Pystyykö sillä hyppää? Se kyllä auta tossa noin, jos... Olepas hidasta. Eihän tästä tuu mitään. Elikkäs nyt hidastetaan. Noni. Ai se on tommonen. Onks tässä nyt? Ei. Hei! Onks täällä mitään? En minä jaksa tuota hakea, perkele. Vii, juuri ja juuri. Suoraan vaan. Musta ei viitti mennä. Oi! Jos tätä jatkuu kauan, niin mä leikkaan kyllä tää pois. Ei tästä tuu hevon persettäkään. Liian äkänä. Nyt rauhallisesti. Tosta. Sitten. Me ihan tonne mennä vielä. Noni. Sit tonne. Tonne. Katsotaan, että tossa olisi ollut jotain eessä, mutta ei siinä ollut. Räpsi joskus, kun... Joo. Joo! Ai, se on tommonen. Räpsi... Mitä vittua? Räpsi on kummallinen siinä, että... Joskus vähän sekoilee tolleen typerästi. Jumatta. Vaikka niinku mä... Elänyt saa. Pelaan tätä 180p:llä ja sitten otan vasta vaan puolet siitä niin räpsilläni koosta. Ei saa tänään uskoa, että se
niin jumiin pisteessä. No mennään sitten näin. Missä se on? Tossa, elikäs... Näin. Sitten... Mene... Noni. Miks mä muuten menin tänne? Ei harmainta aavistusta. Sama juttu. Oo. Aika tylsä paikka. Righto. Tekstuurit myöhässä. Noni. Ei. Kovin monta tämmöstä justiinsa hulluuteen liittyvää peliä ei oo, kyllä. On aika hauskoja, kyllä. Hauskoja oisivat, kyllä. Kauhupelejä nyt on. No Amnesia nyt, se on hullu sitä pelaa. Mutta tämmösiä näin niinku, mitä tää on? Ei pääsi edes tuonne. Possu! Possu! Mä en tiedä, minkä takia mä kerään noita hampaita enää. Kaikki aina pitää kerätä, mitä on. Niin se yleensä on. Jack in the box. Ei näit. Ei ollut vauhtia. Hetkonen on taas toh. Mene! Ei vittu. Kyllä olisi vielä näin. Ei! Ei saata. Täällä on momenttia sen verran, että... Ei vittu. Tänään on pää. Tosta. Noni. Sitten olisi mennyt vielä ohittu tosta. Kello on 12. Mites tuo takana? Pääs. Niin. Vittu. Mä luovutan saman tien. Niin. Pitun fräpsi. Ahaa, se on tän takia. Mene nyt sinne. Fysiikan lait tiedetään, mutta ei osata käyttää. Tosta. Ehdinkö? Ehdi. Hm.
Ei, toi ei oo kyllä Frapsista toi saatana sekoilu. Ei se noin usein kyllä tee. Tukko paskakone. Tonne! Ui! Yöri. Tonne noin. Onks tää takana? Harmaankin. Voi vittu, se jatkuu. Aneeminen laukas on. Onko taas? Oh. Voi vittu. Nyt! Pyöris nyt, pyöris nyt. Mitä noin? No, mennään niitten mukana. No, aika tylsä paikka tää satana dollhouse-paikka. Ei, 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 ei